Ja Markus ei hellitä tällä kertaa hyppyreistä lainkaan asiaa. Lennätyönti ei itkuu, kun Saarinen aurit ratsua. Ja se oli ilmeisesti Juha Kankkunen. Näyttää siltä, että Juha osaa nämä hommat. Että Hannu olisi esimerkiksi toinen. Jos täty olisi, niin se olisi setä, niin että ei. Hannu, 7. kerran onnea. Kuule, mitäs tapahtui yönä hetkinä, kun yhteen aikaan johdit ja sitten yhtäkkiä olit jo 30 sekuntia jälleen jäljessä? Mitä silloin tapahtui? Toi meni toi moottorin korva poikki ja kone pääsi kääntyä niin paljon, että turboputki irtosi ja me joudumme ilman tehoa yhden pikatöpäleen kokonaan ja sitten varomaan pari lisää ennen kuin saatiin korjattua se, että siinä sitten tuhraantui taas. Ottiko niin sanotusti päähän? Kyllä se siinä taas näytti aika huonolta, mutta sitten me jouduttiin vielä ajaa koko yö vähillä paineilla, mutta tuossa se saatiin sitä ammutuimaan taas kuntoon.